siinä oli kyllä kaikenlaista yritystä ja erehdystä, mutta se suurin viisaus, joka toimii yllättävän hyvin, on se, että on itse mennyt sen henkisen kasvun tieltä pois. Siis näin, kiteytetysti on näitä eri johtamistyylejä, että sä voit olla käskyttävä johtaminen, se perinteinen ei ole kovin tehokas. Mutta sitten on tämä esimerkillä johtaminen, joka on ihan yhtä tehoton kuin käskyttävä. Koska jos sä johdat esimerkillä, niin silloin sä saat muut ihmiset tuntee itsensä pieneksi. Ja myös niin, että ihmiset laumassa, jos joku ottaa selkeän johtajan roolin, niin nehän niin pistää oman niin aivot tavallaan pienemmälle. Ihan tämmöinen evoluutiojuttu jälleen. Jolla tavallaan, mitä mä oon oppinut, on se, että johtajana kaikkein tehokkainta on antaa muille tilaa kasvaa ja onnistua ja mennä pois tieltä. Eli ei ole se johtajan tehtävä ikään kuin saada työntekijää motivoitumaan tai kukoistamaan. Se työntekijä tekee sen kyllä itse, jos se johtaja ottaa ne esteet pois. Ja sitten pyydettäessä voi antaa jotain neuvoja ja vinkkejä. Mutta se ei voi olla semmoista, että tee näin, vaan se voi olla semmoista sparraavaa keskustelua. Mun nimi on Salla Ibrahim ja sä kuuntelet Mind is your own business -podcastia. Tässä podcastissa mä keskustelen yrittäjien ja johtajien kanssa heidän omasta matkasta ja kasvustaan. Ja toivottavasti pystyttäisiin yhdessä tarjoamaan sulle inspiraatiota ja ehkä vähän vertaistukea siihen oman kehittymisen polulle. Ja tänään mulla on vieraana median, politiikan, liike-elämän moniottelija, tällä hetkellä Kreabin toimitusjohtajana vaikuttava Mikael Junger. Mahtavaa saada sut mukaan meidän podcastiin. Kiitoksia, ilo ja kunnia. Eka kysymys, millä fiiliksellä olet tänään täällä? Tämä on mielenkiintoinen päivä, ehkä aika, koska tuntuu siltä, että tämä maailma on mennyt sekaisin. Siis tämä liittyy näihin presidentinvaaleihin ja journalismiin ja siihen, mitä Suomessa noin laajemmin tapahtuu tammikuussa 2024. Mutta lyhyesti myös ehkä kiehtovaa, tavallaan surullista, mutta kiehtovaa. Eli tämmöinen arvopohjainen selkeä maailmanjärjestys on kääntymässä tämmöiseksi makkiavellimäiseksi peliksi. Valtioiden tasolla, yritysten tasolla, politiikan tasolla. Ja se on niin kuin kiinnostavaa, seurattavaa, näin niin kuin livenä. Eli herättää mielenkiintoa, mutta sitten sanoit myös, että vähän ehkä jopa surullista tai jotain. No joo, koska siis mun sieluun enemmän resonoi tämä tämmöinen arvopohjainen, selkeämpi maailmanjärjestys, jossa puhutaan hyvästä ja pahasta ja yritetään tehdä niitä hyviä asioita ja haetaan sitä yhteistyötä. Ja maailma menee eteenpäin, niin kuin nyt on mennyt viimeiset ehkä 50 vuotta. Ja nyt sitten ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa kaikki pelaa vähän omaa peliä ja jokaisella on jotain juonia takataskussa ja porukat vaihtelee näitä kumppaneitaan, siis puhuu valtioista ja ihmisistä. Ja sitten siinä sivussa käydään tämmöisiä tosi tuskaisia surullisia sotia, Kyllä. jotka on ikään kuin osa tätä Machiavellin pelinappulastoa. Eli niin, tavallaan niin kuin paluu tuonne johonkin 1500-1600-luvulle. Kyllä. Että kyllähän se inhimillinen hinta monelle on ihan käsittämätön. Ja myös se moraalinen hinta meille muille aikamoinen. Elämä mielenkiintoista aikaa. Joo, mutta ehkä vähän synkempi vastaus kuin mitä. No, mutta välillä on synkkiä vastauksia ja mieliä, se kuuluu elämään. No, lähdetään tämmöisillä vähän nopeammilla lämmittelykysymyksillä liikkeelle. Mikä on viimeisin kirja tai elokuva, josta sä oot nauttinut ja jota sä suosittelisit meidän kuuntelijoille? Hyvän historia-kirja oli. Vastapainona tähän edelliseen vastaukseen. Kyllä, täsmälleen. Siinä siis hyvin seikkaperäisesti käytiin läpi tätä ihmiskunnan historiaa siitä näkökulmasta, että ihminen pohjimmiltaan on hyvä ja pyrkii hyvään, ja jos sille vaan antaa tilaa. Ja oikeastaan siinä rinnalla, koska mä luen aina useita kirjoja, yhtä aikaa ollut tämmöinen, alussa oli 3 pistettä, jossa pari antropologia on käynyt läpi yhteiskuntia tuhansien vuosien aikana. Ja heidän johtopäätös on se, että siellä on tullut kokeiltua kaikenlaista ja aikamoista, ja että tämmöinen niin kuin vapaa, antihierarkkinen yhteiskunta, niin se on ollut ihan toimiva konsepti tämän hierarkkisen taylorismin rinnalla niin kuin tuhansia vuosia myös.
Alussa oli 3 pistettä. Joo, kirjan nimi on Alussa oli ja sitten on 3 pistettä. Aivan. Joo. Ja Hyvän historia oli se toinen. Hyvä historia oli se toinen. Sen Hyvän historian mä oon lukenut, mutta tämä oli hyvä suositus. Eikö se ollut hyvän historia? Se on niin voimaannuttava, joulumieltä nostattava. Ostin heti tyttärelle ja vanhemmilleni lahjaksi. Hyvä. No, onko sulla, Mikael, jotain erikoisia taitoja tai harrastuksia? Mun mielenkiinnon aiheet niin vaihtelee. Nyt viimeksi mä oon opetellut tekemään täydellistä whisky sour drinkkiä ja crème brûlétä. Nice. Keltuinen crème brûlée ja valkoinen whisky sour. Ja aivan ne kulkee hyvin käsi kädessä. Ja niistä on tullut kyllä on oikein hyviä, mutta siis vakavammin niin ehkä toi sukellusopettaja. Okei. Se oli jotenkin sellainen laji, jossa mä oon ja olin. Tosi hyvä. Se oli semmoinen kuin luontainen. Tuli semmoinen tunne, niin kuin olisi kotona. Sukeltaminen oli intohimo. Okay. Eli sä opetat sukellusta? Mä olin joskus sukellusopettaja. Että tässä PADI-järjestelmässä kaupallisessa niin mä suoritin koko sen polun ihan sinne instruktoriin asti. Eli tavallaan mulla oli oikeus perustaa oma sukelluskeskus. Ja kyllä opetin. Mä oon Egyptissä opettanut ja Sardiniassa ja Suomessa. Mahtavaa. Että semmoinen niin kuin B-ammatti vaihtoehto. Niin. Ehkä joskus vielä. No jos tiimissä olisi 5 Mikaelia, niin minkälainen se tiimi olisi parhaimmillaan ja mitä sieltä tiimistä mahdollisesti voisi puuttua? No ainakin ne viihtyisi keskenään, innostaisi, lietsoisi toisiaan kaikenlaiseen hulluuteen. Puuttuisi ehkä pitkäjänteisyyttä ja kärsivällisyyttä. Joo. Ja sitten se sellainen tietty kritiikittömyys, että jos tulee jotain ihan päättömiä ideoita, niin ei olisi ketään sanomassa, että ei. Niin helposti innostuva ja uuteen suuntaava, mutta sitten joku pitkäjänteisyys voisi tehdä terää. Joo, siis kyllähän ihminen tarvii rinnalleen erilaisia ihmisiä. Se on se kokonaisuus, tiimi, joka tekee siitä hyvän siitä lopputulosta. Ja se, että jollakin tulee jotain outoja väläyksiä, niin yksinään ei ole kovin arvokasta. Että siinä pitää olla sitten niitä tasapainottavia tekijöitä ja niitä suorittavia tekijöitä. Ehdottomasti samaa mieltä. No mikä on sun paras neuvo tai ohje, minkä sä oot saanut? Kyllä se on muut ihmiset. Siis kaikki hyvä maailmassa tapahtuu muiden ihmisten kautta. Se, mitä sä teet elämässäsi, kaikuu ikuisuuteen muiden ihmisten kautta. Se, miten sä kohtelet muita ihmisiä, määrittelee sinut. Ja voisiko sanoa sitten Kantin sanoin, että pidä huolta siitä, että ihminen ei ole koskaan väline, vaan aina päämäärä. Ja se on itse asiassa tosi vaikeaa, mutta hyvä muistaa. Immanuel Kant. Ihminen on itsessään päämäärä, ei väline. Mahtava elämän ohje. Eikä se ole kuin 200 vuotta vanha. No ne toimii edelleen. No varmaan tulevaisuudessakin. Mua kiinnostaa ja varmaan meidän kuulijoita kiinnostaa myös, että kuka on Mikael Junger. Ja jos sä esittelisit itsesi ilman, että sä saisit käyttää mitään ammattinimikkeitä, niin miten sä esittelisit itsesi? Mä aikoinaan yritin, kun oli puhelinluetteloita, niin saada sinne titteliksi uimamaisteri, mutta ei suostunut siihen. Ne piti sitä jotenkin halventavana. Hassu maailma. Anarkisti, jolla on runotytön sielunmaisema. Ihana. Anarkisti, jolla on runotytön sielunmaisema. Joo. Mahtava tiivistelmä. Haluatko avata vähän vielä? Mikä se on se anarkismipuoli sussa ja mikä on sitä runotytön sielunmaisemaa? Se anarkismi tulee siitä, että varmaan tavallaan niin kuin ihmisille historiallinen, lajityypillinen tapa olla toisensa kanssa vuorovaikutuksessa yhdessä on perustunut tämmöiseen mutkattomaan yhdessä tekemiseen, jossa on omat säännöt ja muut. Ja tämä hierarkia, joka on tullut aika myöhäisessä vaiheessa, ensin liukuhihnoja ja liivisseltä kaikkialle, niin se tavallaan puristaa ihmisiä muottiin, joita heitä ei ole tarkoitettu. Ja iso osa mielenterveyshäiriöistä ja kärsimyksistä, joita ihmiset tänä päivänä kokee, johtuu siitä, että maailma on vino. Ja varsinkin herkät ihmiset tuntee tämän ja valitettavasti luulee, että heissä on jotain vikaa, vaikka maailma on vino. Ja tämä anarkismi on tämän vastustamista, siis näiden hierarkioiden, yhden totuuden, kaiken tällaisen valtarakenteen, joka tukahduttaa ihmisyyttä, niin sen vastustamista eri muodoissa. Ja se ei ole niinkään, että on niin kuin barrikaadeilla, vaan mua vaan niin kuin ärsyttää suunnattomasti nähdä sitä tuhlausta, kun on joku valtarakenne. Ja varsinkin ihmisiä sen valtarakenteen
piirissä, jotka käyttää sitä valtaa väärin toisiaan kohtaan. Ja sitten taas runotyttö on kiinnostus ja kiehtovuus kaikkea, mikä elämässä kaunista on, ja ehkä semmoinen niin kuin naivi usko ihmisen hyvyyteen. Mahtava yhdistelmä. No miten mä uskon, että elämässä on semmoisia tiettyjä määritteleviä hetkiä, puhutaan niin kuin defining moments of life, mitkä jollain tavalla niin kuin muokkaa sua vähän enemmän. Niin mitkä on sun elämän varrella ollut semmoisia määritteleviä hetkiä, jotka on jotenkin tehnyt susta sen, joka sä oot just nyt tällä hetkellä, se anarkisti ja runotytön sielun maiselmallinen Mikael? Vanhemmat ehkä ensin, siis äidin veli suomensi tämmöisen englanninkielisen, sehän on niin kuin psykologi, siis tämmöinen 60-luvun tämmöinen oppi, kasvatusoppi, tämmöinen vapaan kasvatuksen, Samehilla. Joo. Näin. Suomesi tämän Samehillin ja sitten äiti, joka opiskeli sosiaalipsykologiaa, luki sen kirjan ja innostui siitä. Ja sitten isä myös. Ja minut on kasvatettu tämän mukaisesti. Eli tämmöinen 60-luvun hippiaate teoretisoituna on ollut se kasvatuksen pohja. Ja musta tuntuu, että se on määritellyt aika paljon, mä luulen. Ja kaikki siihen liittyvä. Sitten varmaan nämä uravalinnat, että sen on sattumalla ollut paljon merkitystä. Että esimerkiksi hyvä, kun 3 ja määrittävää, niin tämä on vähän epämääräisempi, että opettaja lukiossa toivoi, että musta olisi tullut psykologi tai filosofia, se raivostui, kun musta tuli juristi. Mulla oli aika läheinen suhde ja se huusi mulle, että myyt itsesi rahasta. Sitten se, että meni Ylelle eikä Microsoftilla jatkanut. Eli tavallaan meni niin kuin politiikan maailmaa eikä yritysmaailmaa. Ja sitten oli tämmöinen niin pysäyttävä tragedia, kun pikkuveli teki itsemurhan aika lailla yllättäen. Niin siinä meni monta vuotta sitä puidessa ja silloin ehkä tuli tätä tiettyä syvyyttä. Joo, tässä on 4, mutta nämä mä nyt pistäisin tähän pöytään. Eli kasvatus ja sitten niin koulutus ja uravalinnat. Kasvatus, sattuma ja sitten läheisen kuolema. Joo. Ehkä aika yleisiä käännekohtia. Joo, kyllä. No me juteltiin puhelimessa ennen tätä podcastin nauhoitusta ja sanoit mulle, että elämä on ennemmin komedia kuin tragedia. Tai jotenkin semmoinen johtolause sun elämässä, niin avaa vähän, mitä se sulle tarkoittaa? No sitä, että aika iso osa lamaannuttavista tilanteista ja semmoisesta lamaannuttavasta energiasta syntyy siitä, että ihminen ottaa itsensä ja ongelmansa vakavasti ja pohtii, että onko tämä nyt niinku reilua ja epäreilua ja jääkö minusta mitään jäljelle ja mistä saan rahaa ja minusta ei tehdäkään patsasta eikä minusta tulekaan kansanedustajaa tai yritysjohtajaa ja oliko tämä kaikki turhaa, niin se on niin kuin aikamoista energiahaskausta. Mutta jos ajattelee, että tämä on niin kuin komedia, että kaikki mitä tässä tapahtuu on niin kuin komediallista, että tämä on vähän niin kuin joku komediallinen TV-sarja, josta tykkää, niin silloin siihen tulee ihan eri näkökulma, koska komedioissahan idea on se, että ne vastoinkäymiset on oivalluksen hetkiä, itseironian hetkiä. Ja niin surkeita jamaa ei olekaan, ettei joku Bridget Jones pääsisi siitä eteenpäin. Sitten kuitenkin. Samalla niin, että se on semmoista itsesympatiaa, vähän semmoista niin kuin rohkaisevaa uudelleen yrittämistä. Ja mun mielestä niin kuin komediat on aina, ne on kauniita tarinoita. Että siellä ei niin kuin hirveästi itsesääliä niin kuin viedä eteen. Joo, kyllä säälitään itseään, mutta sekin leikkimällisesti ja siellä ei tehdä itsemurhia, eikä heittäydytä jyrkänteeltä, eikä tehdä mitään henkistä väkivaltaa kostona maailmalle tai mitä nyt ikinä tragediossa useammin näkyy. Eli se on niin kuin elämän asenne. Ihan perspektiivin muutos. Täysin niin kuin eri näkökulmaa. Sitten vaan niin oppii nauramaan. Jos on ollut kaiken, vaikka nyt niin kuin terveyttä, sydänkohtauksia ja onnettomuuden kautta oirevuotoa ja syöpää, mitä ikinä. Jos katsoo niin kuin komediallisesti, niin sitä on huomattavasti hauskempi seurata kuin esimerkiksi se, että sä rupeat voivottelemaan, voi ei. On sulla jostain omasta elämästä joku esimerkki, missä sä oot pystynyt jotenkin kääntämään jonkun oma elämän tragedian komediaksi? No vähän niin kuin päivittäin. Siis se tarina, mitä
käsittääkseni ihmiset päässään kertoo heräämisestä lähtien. Ja sehän niin kuin määrittelee aika paljon sitä päivää. Ja kun ystävien kanssa keskusteli, niin mulle niin kuin paljastui, että siellä hirveän moni ystävä puhuu itselleen niin kuin joku tämmöinen vähän harhainen valmentaja. Niin kuin, että miksi sä noin teit ja nyt sä taas mokasit ja nyt mitä sä nyt tältä näytät ja miksi sä pukeudut näin tyhmästi. Ja sitten taas se mun puhe on niin kuin sellaista niin kuin vitsailevaa, että onpas sulla nyt typerät farkut ja mitä sä niin kuin luulit olevassa. Ja olipa niin kuin tyhmästi sanottu, mitä sä sanonut vielä tyhmemmin. Ja tulee niin kuin, se komediallisuus tulee siitä sisäisestä puheesta, miten sä itseäsi puhuttelet. Kyllä. Päivin ja öin, kun sä oot niin kuin hereillä. Ja mulla oli suuri yllätys, miten moni mun ystäväpiirissä tuntuu puhuvan itselleen sillä lailla tragedian, tuomitsevan niin kuin otteen kautta. Kyllä. En tiedä, mutta musta tuntuu, että se vie elämästä kyllä aika paljon energiaa. Ehdottomasti samaa mieltä, eikä varmaan rajaudu vaan sun ystäväpiiriin, vaan ylipäätään meillä ihmisillä on aika semmoinen kriittinen tapa suhtautua itseemme, jotenkin semmoinen negatiivinen itsepuhe useammin kuin tommoinen kannustava, niin kuin hauska komedian kautta tapahtuva itsepuhe. Ja itse asiassa tämmöinen laadukas elokuva kuin Pirates of the Caribbean, jossa Johnny Depp on tämmöinen vähän alkoholisoitunut hundsvontti merirosvokapteeni. Ja siinä on niin kuin semmoinen kohta, jossa se tulee jollain pikkupurjeveneellä ja se upottaa sen ja kävelee siellä toikkaroi englantilaisten syliin ja ne ottaa sen vangiksi ja sitten se englantilaisten luutnantti sanoo Johnny Deppille, joka on kaikin puolin rähjäinen merirosvokapteeni, että sä oot se koko Karibian surkein merirosvo. Ja sitten Johnny Depp hymyilee ja sanoo, niin, mutta sä oot kuullut musta. Aivan. Ja mulle tuli myös sama mieleen, kun mä oon todennäköisesti Helsingin surkein sählynpelaaja. Ja musta on hauskaa olla Helsingin surkein sählynpelaaja, sillä mä pelaan sitä. Tämmöisiä käytännön esimerkkejä. Mä aion ehdottomasti ottaa tuon omaan itse puhevalikoimaani nimenomaan tämmöisen itseni näkeminen jotenkin komediahahmon kautta. Mä uskon, että ja se, että hyvä. On jossain huono, on mun mielestä sillä tosi virkistävää, että silloin sieltä häviää ne kaikki roolit. Se vähän niin kuin palaat semmoiseen lapsen rooliin, jos sä oot niin kuin maailma on avoin ja sulla on silmät auki ja sitä huonoudesta on hyvin helppoa päästä eteenpäin. Kyllä. Mutta se vaan edellyttää semmoista lapsen asennetta, semmoista niin kuin uteliaisuutta ja siinä mielessä nämä kaikki liittyy toisiinsa. Usein kadehdin omaa 2,5-vuotiaasta, miten hän suhtautuu uusiin asioihin ja omaan peilikuvaansa ja tanssimiseen tai mihin ikinä. Että me aikuisina myös kadotetaan jotain siinä asenteessa. Esa Saarinen jossain tilaisuudessa totesi näin, että Suomen työelämä tarvitsee tulevaisuudessa niin rohkeita, riskejä ottavia, heittäytyviä työntekijöitä ja ei ole mitään ongelmaa, koska näitä Suomessa on satoja tuhansia. Ainoa ongelma on työlainsäädäntö, koska nämä 100 000 rohkeat innostuvat heittäytyjät on kaikki alle 16-vuotiaita. Just näin. Niin, miten sitä saisi säilytettyä meissä aikuisuuteenkin? Siten, että sitä niin kuin vaalii. Itse asiassa tämä Samehil sitä opettaa. Joo, se on niin kuin poissa muodista ja vanha juttu, mutta senhän idea on se, että ihminen, lapsi tai aikuinen saisi kasvaa ja kääntyä siihen suuntaan, joka hän luontaisesti on. Ja ei tavallaan asetettaisi semmoisia muotteja, joihin hänen pitää asettautua. Ainakaan vaadittua enempää. Että eihän se, että ihmisestä häviää se lapsen innostus, niin eihän se tapahdu itsestään, vaan joku sen aiheuttaa. Ja se voidaan olla myös aiheuttamatta. Sama juttu työpaikalla, että ei tarvitse kovinkaan montaa ilkeää piikikästä sanaa, kun se innostunut ihminen ei ole enää innostunut. Ja sä puhuit näistä niin kuin valtarakenteista ja yhteiskunnasta ja jotenkin sen vastustamisesta, niin liittyykö tämä just siihen, että jos se yhteiskunta olisi vähän erilainen tai siellä olisi erityyppisesti järjestäytynyt valta, niin ehkä meidän innostus säilyisi. Tulkitseeko mä oikein? Kyllä vaan. Siis on niin kuin tällaisia hierarkioita, joissa se ihmisen asema määrittyy sen hierarkia-askelman mukaisesti. Ja sitten päästäkseen sillä hierarkiassa eteenpäin pitää kohdella tietyillä tavoilla. Toisia ihmisiä se on vähän niin kuin peliä.
Ja hirveän usein tämä peli johtaa sen tyyppiseen katkeruuteen, joka sitten purkautuu suhteessa hierarkian ulkopuolisiin tai alempana oleviin semmoisena mitätöintinä. Et esimerkiksi menee kahvilaan hakemaan cappuccinoa ja sättii sitä pienellä palkalla ensimmäisessä työpaikassa ehkä työskentelevää nuorta, joka siinä palvelee hektisessä kahvilassa. Tai sitten joku suuren yrityksen merkittävä johtaja pompottaa jotain alihankkijaa vain siksi, että hän voi. Siis näitä ilmentymiä on tosi paljon. Ja totta kai ne kertoo ehkä persoonasta ja ongelmista ja kaikenlaisista traumoista, mutta se valtarakennelma on se, joka mahdollistaa tämän. Sen takia tämä mun anarkismi suuntautuu enemmän näihin valtarakenteisiin kuin niihin niin kuin huonosti käyttäytyviin, valtaa väärin käyttäviin, koska tavallaan se ei ole se ongelma, vaan se valtarakenne on se mun mielestä se ongelma. Joka mahdollistaa sen, Joo. Kyllä. Ja jopa niin kuin nostaa sen arvoon arvaamattomaan. Että nythän on monesti arvokasta, että on kiire ja arvokasta, että on kova ja arvokasta, ettei niin kuin välitä tai kuuntele. Ja kaikki nämä on tämmöisiä niin kulttuurillisia juttuja. Mutta onko siinäkin tapahtumassa joku muutos vai eläkö mä vaan omassa kuplassani? Mutta jotenkin semmoinen pehveys, haavoittuvaisuus, johtamisessakin esimerkiksi on nostanut päätään. Merkittävä muutos on tapahtumassa, koska tällainen ihmiselle lajityypillinen tapa olla toisen kanssa tekemisissä, joka on just tämmöinen sun kuvaama pehmeämpi, yhteisempi, vähemmän hierarkkinen, sehän on tosi paljon tehokkaampi ja se näkyy kilpailulla toimialoilla. Kyllä. Reaktor Futuri, se esimerkiksi paljon käytettyjä, mutta että ohjelmistotoimialalla monissa muissa, niin siitä on tullut tavallaan se olemisen edellytys, koska sä et enää pärjää semmoisella hierarkkisella valtarakenteella. Mutta tämä etenee sillä tosi kaksijakoisesti, että meillä on koko ajan enemmän ja enemmän tosi hyvin niin kuin johdettuja, mietittyjä työyhteisöjä ja ihan loistavia johtajia. Ja niitä on niin kuin varmaan tällä hetkellä enemmän kuin ikinä Suomen historiassa. Ja sitten samaan aikaan meillä on organisaatioita, joissa on varmasti ihan hyviä johtajia, jotka pyrkii parempaan, mutta tavallaan se organisaatiorakenne ei anna sillä tilaa. Ja musta tuntuu, että tätä esiintyy valitettavasti varsinkin tuolla julkisella puolella. Ja jotenkin tämä hallintolaki ja koko se ajattelu, niin se ei vaan jousta. Että hallinnossa esimerkiksi tärkeä periaate on se, että jokaista ihmistä kohdellaan samalla lailla. Mutta itse asiassa tämän ihmisellä lajityypillisen vuorovaikutuksen perusperiaate on se, että jokaista ihmistä kohdellaan eri lailla, koska hän on ainutlaatuinen. Ja hallinto lähtee siitä, että kaikki ihmiset on samanmittaisia ja kaikkia kohdellaan samalla lailla. Niin siitä jo tulee sellainen niin kuin ristiriita, jota onneksi näissä futurisissa ja reaktorissa ei ole, minkä takia ne on päässyt pärjäämään tällä uudella työkulttuurilla. Mutta sitähän säkin teet, sähän levität tätä ilosanomaa ja musta tuntuu, että jokainen johtaja, joka saa siitä tartunnan, niin tekee maailmasta taas vähän paremmin. No toivotaan näin. Palataan vähän vielä sun omaan tarinaan ja ehkä niin kuin kasvuun johtajana. Sä oot tehnyt tosi paljon ja laaja-alaisesti. Sä oot ollut Ylen toimitusjohtajana 15 vuotta ja nyt tällä hetkellä Kreabin toimitusjohtajana politiikkaa. Niin jos sä vertaat itseäsi nyt vaikka Mikaeliin silloin Ylen toimitusjohtajana 15 vuotta sitten ja nytten Kreabin toimitusjohtajana, niin mikä on muuttunut eniten? Eniten on varmaan muuttunut se, että siihen aikaan Ylellä oli enemmänkin, että katsokaa mihin mä pystyn työllistää. Että oli se, että haastoi nämä kaupalliset toimijat. Oli se, että Yle teki 50 miljoonaa tappiota ja käänsi sen plussalle. Oli se, että Yle yhtäkkiä nousi nettimaailman ykköseksi. Niin se oli vähän semmoinen niin kuin ekovetonen. Niin, katsokaa mihin pystyn. Ja siinä oli vähän myös sitä Microsoft-uhoa taustalla, koska olin ennen Yleä Microsoftilla. Ja sitten kun huomasin, että nämä Microsoftin johtamisopit toimii, niin siihen tuli sellainen tosi vahva semmoinen innostus. Ja jos silloin oli se perusajatus, että katsokaa mitä osaan, niin nyt on tullut ehkä enemmän semmoinen, että miten voi auttaa tyyppinen. Että se, että itse saa jotain aikaiseksi, ei oikeastaan enää sillä kiinnosta. Mutta se, että näkee, että joku syttyy, joku innostuu, joku löytää sen sisäisen energian, nousee seuraavalle tasolle. Se on niin kuin tosi voimaannuttavaa. Sitä onneksi näkee tuolla työssä, kun joku ihminen löytää sen oman äänensä, niin se on ihan huikea seurata sitä
räjähdystä, mitä selkeä alkaa tapahtua, kun se kaikki energia ja kaikki toive ja kaikki niin kuin, oikein niin kuin purskahtaa se luovuus ja muu ja semmoinen, joo. Kyllä. Eli jotenkin se fokus omasta itsestä on siirtynyt enemmän muihin. Mutta musta tuntuu, että se johtuu myös iästä. Näin tuppaa käymään, että kun ihmiset siirtyy tuohon papparaisvaiheeseen, niin alkaa kiinnostaa enemmän niin kuin muiden ihmisten auttaminen kuin se oma ura. Kyllä. No, sä puhuttiin silloin puhelimessa myös jonkin verran niin kuin läsnäolosta, ja sä äskenkin mainitsit tuon ihmisille lajityypillisen vuorovaikuttamisen. Mielestäni oli kauhean mielenkiintoinen niin konseptina. Esko Kilven kanssa puhuttiin paljon, siis edesmennyt Esko Kilpi. Joo. Ehkä yksi nerokkaimmista ihmisistä, mitä olen tavannut tässä organisaatiomielessä, niin hänen kanssaan puhuttiin tästä. Niin avaa vähän tätä konseptia, ihmiselle lajityypillinen vuorovaikuttaminen, mitä se sulle tarkoittaa? No se on tällainen niin kuin tavallaan evoluution luoma, että miten ikinä elämä missään syntyykään, sehän on tavallaan niin kuin informaatiota. Ja sitten se kehittyy niin, että se kykeni luomaan oman todellisuuden mielessään yksilötasolla, ja sitten tuli tämä ihminen laumaeläimenä, jossa nämä niin kuin yhdistyi. Se on niin, että jos yksi ihminen näkee jotain, niin kaksi ihmistä näkee huomattavasti enemmän, koska paitsi, että toinen näkee jotain, mitä toinen ei näe, niin ne tavallaan täyttää toistensa valuviat, koska tietoisuus tavallaan ei kykene. Ei ole niin kuin kaistaa ymmärtää maailmasta tarpeeksi, jolloin sitten ihminen kuvittelee sen lopun. Mutta kun sulla on kaveri, 2, 3, 4, 5 kaveria, niin ne tavallaan tasapainottaa niin, että se yhteinen kuva on paljon parempi. Ja sitten tähän päälle tulee koko tämän evoluution luova hormonaalinen arsenaali. Että jos sä teet muiden ihmisten kanssa yhdessä asioita, niin ne hormonit saa sut tuntemaan itsesi hyväksi, ja itse asiassa myös tekee hyvää terveydelle, elät pidempään, kun tulee sitä oksitosiinia ja dopamiinia ja serotoniinia oikeassa suhteessa, endorfiinia, mitä ikinä. Eli tavallaan tämä niin kuin evoluutio on rakentanut ihmisen tämmöiseen yhteistyöhön. Tämä niin kuin ihmisen hormonitasapaino ruokkii sellaista, että sä teet sitä niin kuin oikein. Ja se tasapaino tuntuu hyvältä ja tekee hyvää terveydelle, epätasapaino päinvastoin. Ja nyt tämä Taylorismi, joka tavallaan rikkoi tämän, voi olla, että meni jo aikaisemminkin vähän rikki, niin sehän loi tavallaan tavan olla yhdessä, joka ei ollut enää tämä evoluution tarkoittama, josta sitten syntyi ihan poskettomasti ahdistusta ja paha oloa. Tuo on niin kuin liukuhiihda merkityksettömyys, kato se yhteistyöhön. Ja nyt ollaan niin kuin palaamassa, että nämä yritykset, jotka hyvin pärjää, niin ne nimenomaan on löytänyt taas sen, mitä ihminen halajaa. Jos tämän kääntää nyt vähän selkeämmäksi kieleksi, niin voi sanoa, että ihminen haluaa tulla nähdyksi ja kuulluksi ja arvostetuksi ja tehdä työtä, jolla on merkitys ja olla osa jotain, jossa saa yhteyden muuhun toiseen ihmiseen. Niin se ihmisillä lajityypillinen työyhteisö tarjoaa tämän kaiken, jolloin siitä syntyy tosi paljon semmoista niin kuin voimaa, jota sä et ikinä voi saavuttaa ilman, että sä ensin tarjoat tätä ihmisille lajityypillistä tapaa olla vuorovaikutuksessa toistensa kanssa. Kyllä. Tämä on aika simppeliä, kun sitä rupeaa oikein miettimään. Ja esimerkkejä on niin kuin tosi paljon. Että, siis tämä on vähän tämmöinen groteski esimerkki, mutta mä oon niin kuin sanonut, että tällainen, jos miettii tämmöistä Taylorismin tehokkuustyötä ja sitten tällaista ihmiselle lajityypillistä, ja nyt tulee tämmöinen tässä ajassa ehkä sopimaton seksistinen vertaus, niin toinen on vähän se, että sä meet niin kuin vaikka jonnekin Tallinnaan ja ostat sieltä seksipalvelua, ja ennen kuin se palvelu tulee, niin sä tingit vielä hinnasta 10%. Ja se on niin kuin tämä Taylorismi. Ja sitten taas tämä ihmisillä lajityypillinen on se, että sä niin kuin rakastut, ja siinä ensirakkauden huumassa keväällä lennät tai menet junalla sen rakkaas kanssa Pariisiin, ja kävelet niitä seinärantoja, syöt sitä patonkia, juot punaviiniä, ja jokainen sana, jonka sä kuulet sun rakkaalta, tekee susta isomman, ja sama toisinpäin. Ja nämä eroaa kuin yö ja päivä. Vaikka teknisesti kysymys on vähän niin kuin samasta asiasta. Niin sama juttu mun mielestä työelämässä. Ja jälleen kerran tähän loppuun pyydän anteeksi, sopimatonta ehkä, mutta ainakin toivottavasti jää mieleen. Kyllä, joo, toi on niin kuin aika selkeä vertaus, kumman valitset näistä. Niin. Ja kummassa on se niin kuin voima ja merkitys, ja kuinka paljon sä oot valmis näkemään vaivaa. Kuinka sä niin kuin, että tavallaan sä oot niin kuin valmis tekemään mitä tahansa, jotta joku sellainen menestyy ja pärjää, johon sä uskot. Mutta miten kun työelämä on, mitä se on, ja me eletään vähän niin kuin tässä yhteiskunnassa ja näillä pelinappuloilla, mitä on, niin miten voi käytännössä
toteuttaa sitä ihmiselle lajityypillistä vuorovaikuttamista ja ehkä jos on niin kuin pehmeämpää, arvopohjaisempaa johtamista esimerkiksi. Musta tuntuu, että kun tämähän ei ole niin kuin kaikkia kiinnostavaa, että siis osa ihmisistä ei kiinnosta tällaiset hypätykset, ne haluaa, että niillä on joku selkeä työ, selkeä koti ja selkeä vapaa-aika, eikä niitä haittaa, jos niitä käsketään. Ja sitten myös tämmöinen hierarkkinen tapa toimia, jossain tapauksessa voi olla myös ihan tehokas. Niin mä sanoisin näin päin, että olisi hirveän hienoa, jos voitaisiin ruveta puhumaan näistä sillä lailla avoimesti, että työpaikkamme on hierarkkinen, ohjattu ja tämmöinen niin kuin mikromanageroitu ilman mitään semmoista negatiivista vivahdetta toisinpäin, että nyt meillä on tämmöinen niin kuin oma-aloitteisten ihmisten työyhteisö, joka vaatii sitä oma-aloitteisuutta. Että jos sä tuut sinne vaan niin kuin odottaa, että joku kertoo, mitä pitää tehdä, niin se on niin kuin surkea epäonnistuminen. Sehän on tosi vaativaa, että sä pistät persoonan peliin ja luot ne suhteet ja oot aktiivinen ja kuuntelet muita. Että se ei ole mikään sellainen niin kuin liian lepotuoli, vaan sun pitää tosiaan pistää itsesi ihan uusilla levelillä sinne työyhteisöön mukaan. Ja sekin olisi hyvä kertoa etukäteen. Niin tai näin, niin jos puhutaan näistä työkulttuureista avoimemmin ja myös näissä työhakemuksissa tuodaan se esiin avoimemmin eikä tämmöisenä kiiltokuvina. Ja ihmiset itse tiedostaa, mitä he haluaa missäkin vaiheessa. Voi olla, että jossain vaiheessa nyt mä haluan tämmöisen aivottavan kopiotyön ja jossain vaiheessa taas mä haluan niin kuin tämmöisen, jossa kaikki kukkii. Niin mun mielestä ensimmäinen askel olisi se, että oikeat ihmiset löytäisi oikeat työkulttuurit. Kyllä. Niin se olisi ihan huikea askel eteenpäin. Miten sä oot itse rakentanut semmoista työkulttuuria kuin mitä teillä vaikka Kreapilla on käytännössä? Siinä on ollut kyllä kaikenlaista yritystä ja erehdystä, mutta se suurin viisaus, joka toimii yllättävän hyvin, on se, että on itse mennyt sen henkisen kasvun tieltä pois. Siis näin kiteytetysti on näitä eri johtamistyylejä, että sä voit tämmöinen käskyttävä johtaminen, se perinteinen ei ole kovin tehokas. Mutta sitten on tämä esimerkillä johtaminen, joka on ihan yhtä tehoton kuin käskyttävä. Koska jos sä johdat esimerkillä, niin silloin sä saat muut ihmiset tuntea itsensä pieneksi. Ja myös niin, että ihmiset laumassa, jos joku ottaa selkeän johtajan rooliin, niin nehän niin pistää oman niin aivot tavallaan pienemmälle. Ihan tämmöinen evoluutiojuttu jälleen. Jolla tavallaan, mitä mä oon oppinut, on se, että johtajana kaikkein tehokkainta on antaa muille tilaa kasvaa ja onnistua ja mennä pois tieltä. Eli ei ole se johtajan tehtävä ikään kuin saada työntekijää motivoitumaan tai kukoistamaan. Se työntekijä tekee sen kyllä itse, jos se johtaja ottaa ne esteet pois. Ja sitten pyydettäessä voi antaa jotain neuvoja ja vinkkejä, mutta se ei voi olla semmoista, että tee näin, vaan se voi olla semmoista sparraavaa keskustelua. Sitä, mitä te teette täällä. Kyllä. Ja silloin se on niin kuin vahvaa. Se kehitys on vahvaa, koska nämä ihmiset, työntekijät on itse löytänyt sen, ne on itse hiffannut, se tulee heistä itsestään. He omistaa sen, siinä tulee se tunne, että mä onnistuin. Ja tämä on ihan poskettoman vaikeaa, koska sehän tavallaan niin kuin tarkoittaa myös sitä, että sun pitää välillä johtaa turhautumisella. Eli sun pitää antaa sen työntekijän turhautua. Ja tehdä omat virheensä, jotta oppia niistä. Se oppisi itse, eikä niin, että sä oot heti kertomassa. Kyllä. Ja sitten kun tavallaan tässä niin kun pääsee eteenpäin, niin sitten siihen rinnalle pitäisi tulla niin kuin valmentava johtaminen, joka taas edellyttää sitä, että sä oot kiinnostunut ja katsot aikaa ja tiedät, miltä tuntuu. Ja siinähän voisi käyttää ulkopuolistakin apua. Kun valmentajaotteet, samalla lailla kuin on joku urheilija, jota valmennetaan. Ja mä olen sitä mieltä, että melkein työssä kuin työssä, niin jokainen työntekijä ansaitsisi jonkun valmentajan, joka hänen puolestaan ja hänen kanssaan miettii ja tekee sitä hommaa eteenpäin. Niin nämä on ehkä ne asiat, mitä on oppinut. Ja sitten niin pois oppinut semmoisesta lapsellisesta sankariajattelusta, että tulee joku visionääri johtaja, joka sitten kertoo ihmisille, minne mennään, ja sitten sieltä löytyy kultalaatikko, niin se ei mene niin ollenkaan. Kyllä. Niin jotenkin tuossakin toistuu se ajatus siitä, että sen on minä johtajana,
joka tekee vaan oikeastaan. Ne on ne ihmiset ja joskus paras asia, mitä sä voit johtajana tehdä, on vaan niin kuin siirtyä vähän syrjään ja antaa tilaa muille Kyllä. kasvaa. Ja sitten näissä niin kuin ihmissuhteissa, niin kaikkea yleensä sanoo johtajalle, että kyllä vaan ja hymyilee ja näin johtaja kuvittelee, että olen tärkeä. Ja näinhän se ei ole. Että siinä työyhteisössä se kaikkein tärkein suhde on sen kollegiaalinen suhde, jossa tasaveroiset työntekijät toisiinsa luo sitä suhdeverkostoa, koska se luo sen lojaalisuuden, se luo sen turvallisuuden tunteen ja tavallaan sen halun yrittää ja onnistua ja näin. Ja sillä pitäisi antaa tilaa. Ja johtaja, joka vitseilee monesti ihmiset nauraa, joka niin kuvittelee, että olevasi nyt hyvä tyyppi ja kaikki musta tykkää, niin se saattaa tehdä sellaisen virheen, että se kuvittelee, että hänen persoonansa on se, joka vie sitä työyhteisöä eteenpäin, kun itse asiassa se ei ole hänen persoona, vaan se on näiden työntekijöiden kollegiaaliset suhteet. Ja kulttuuri ehkä, mikä siinä on muodostunut. Mikä tarkoittaa sitä kulttuuria. Kyllä. Ja tämä on niin kuin tosi tärkeä juttu, että tämmöinen vähän niin kuin built to last ajattelu. Pitäisi sanoa niin kuin mun mielestä jokaisen johtajan miettiä, että miten mä teen tästä semmoisen työyhteisön, että jos mä tänään jään auton alle, niin tämä työyhteisö ei siitä huomenna hätkähdä. Kyllä. Niin se on niin kuin se tavoite, että tehdä sitä työyhteisöstä riippumaton siitä johtajasta, niin silloin mun mielestä ollaan oikealla polulla. Kyllä. Jos on tunne, että on itse korvaamaton, niin silloin on usein väärällä polulla. Todella. Ja sitten siinä taas on, harmittavasti on niin, että ihmisiä, joilla on persoonan kanssa ongelmia, jotka tavallaan hakee sitä hyväksyntää, niin ne myös hakeutuu johtajiksi kuvitellessaan, että saa niinku sitä hyväksyntää, ja se on epäonnista, koska mitä isompi johtaja sä oot, niin sitä vähemmän ihmiset sua hyväksyy, koska se on niin jännitteinen se valtasuhde, ja sitten tulee semmoinen tosi surullinen polku. Eli tavallaan, vähän niin kuin vanhempi lapsisuhteessa, niin vanhempi lapsisuhde ei voi perustua siihen, että vanhempi haluaa lapselta hyväksyntää. Se ei toimi. Kyllä. Tai hakee sitä, ja sama juttu on näissä esimiessuhteissa. Niin jotenkin niin kuin tämän tyyppisten ihan niin kuin perustavanlaatuisten psykologisten juttujen ymmärtäminen niin kuin käytännön tasolla, niin mun mielestä se on se juttu. Ja kyllä siinä ehkä kannattaa käyttää vähän niin kuin ulkopuolista viisautta. Että jotenkin saisi kiinni siitä, että mitä se tarkoittaa kussakin työyhteisössä, koska jokainen ihminen on erilainen, jokainen työyhteisö on vieläkin erilaisempi. Eli sä et tavallaan voi lukea yhtä opasta ja sen jälkeen johtaa kaikkia työyhteisöjä hyvin, vaan kun jokaisella työyhteisöllä on täysin oma DNA, niin sun pitää niin kuin löytää se suhde siihen. Ja siinä on hyvä kyllä käyttää jotain ulkopuolista apua, ihan vaan niin kuin nopeuttamaan sitä prosessia. Niin, ja se vaatii tosi paljon reflektointia, jotenkin semmoista tietoisuutta kyllä. Jatkuvasti siinä. Ja tämä ei ollut siis maksettu mainos, vaikka se ehkä siltä kuulosti. Lupaan näin myös. No jotenkin niin sä puhut siitä paljon niin kuin muista ihmisistä ja sinä johtajana niin kuin tukemassa muita, mutta mitkä on ollut sun tukipilarit jotenkin sun johtajaksi kasvamisessa ja kehen sä oot nojautunut, keneltä sä oot saanut apua matkan varrella? Tosi viima vastaus, mutta en mä oikeastaan tarvi. Onko se tosiaan näin? Joo, siis mä oon niin semmoinen itseään korjaava organismi, jota mä oon aina kertonut vaimoilleni ja ne on ollut ihan raivoissaan siitä ylimielisyydestä, jota se pitää sisällään, mutta näin se nyt vaan on, että se on se, niin se tarina, jota mä kerron päässäni. Ja vaikka joskus jotkut asiat on nyt täysin pieleen, niin sitten on vähän aikaa surupuserossa ja sitten jostain tulee yhtäkkiä just se komediapuoli ja sitten rupeaa naurattaa ja sitten rupeaa niin tekemään. Sitä on niin vaikea selittää. Ja mä kuulen, että sulla on aika hyvät varmaan itsensä johtamisen taidot. Jotenkin sä varmaan reflektoit aika paljon omaa toimintaa ja jotenkin niin kuin semmoiset. No nyt mennään semmoiseen vähän outoon maailmaan, koska mä en tiedä, mistä se tulee. Mä en näe siinä vaivaa hirveästi, eikä mulla ole mitään prosessia, vaan se vaan niin kuin tulee. Se on ehkä joku traagisempi esimerkki, että kun oli tämmöinen syöpään sairastuminen, jonka piti johtaa kuolemaan alta vuoden, siitä on nyt 20 vuotta, mutta se oli aika semmoinen oho-hetki. Ja silloin totesin, että no niin hyvä, minä keskityn nyt näihin työjuttuihin. Lähinnä, että on niin kuin jotain tekemistä.
niin ei se tullut mistään semmoisesta, että olisi miettinyt asioita, vaan se vaan niin kuin tuli jostain. Ja sitten muistan sen niin kuin kirkkaasti, että kun mä kuulin tämän uutisen, niin mä totesin, että hyvä. No joo, oli se yksi menetelmä. Mä sanoin, että nyt sallin itselleni 1 vuorokauden itsesääliä. Ja nyt voin sääliä itseäni vuorokauden. Ja sitä kesti noin 3 tuntia, ja sitten mä kyllästyin, että ei tämä nyt ole mikään juttu. Ja sitten mä rupesin miettimään jotenkin mielessäni mä näin tämmöisen oikeellisen suomalaisen länsimaisen demokratian puolustavan pommikoneen, joka vie jotain pommia pahuuden ytimeen ja peräsimet on rikki ja moottori on rikki ja kaikki on siellä ihan kontallaan, mutta sitten kuitenkin vielä ponnistetaan viimeinen metri, tämmöisiä. Tai että nyt on joku ralliauto ja täällä mennään niin kuin ovet lentänyt ja bensa loppu ja kaikki palaa. Mielikuvia. Niin, loi tämmöisiä sankari ja ne niin kuin palautti sen elämän ilon ja energian. Sitten se tuli itseään täydentävä. Eli toi, mitä sä kysyit, niin mun mielestä se ei perustu metodiin, vaan sille, että jos mä pysähdyn ja hiljennän mun mielen, ehkä joku sanoo sitä meditoinniksi, niin jostain tulee jotain energiaa, joka täyttää mut itsestään. Ja sitten kun mä avaan silmät, niin sitten on se, että nyt mä lähden tekemään tätä. Ja tää kuulostaa hassulta, enkä usko mihinkään tämmöisiin ylimaallisiin juttuihin, mutta jostain se energia vaan tulee. Jopa niin, että mä en ole enää viimeisinä vuosina, vuosikymmeninä jaksanut murehtia sitä. Mä jotenkin tiedän, että mitä surkeampi tilanne, niin sitten kun pysähtyy, niin jostain tulee jotain. Kunnes varmaan tulee joku päivä, että ei tule. Mutta mulle tuo kuulostaa myös siis taidolta oikeasti joltain. Okay. Ei se varmasti ihan itsestään tapahdu, vaikka se tuntuu siltä, vaan se on myös jotenkin taitoa pysähtyä itsensä äärelle ja antaa asioiden tapahtua. Mutta se, mikä on ollut tosi opettavaista, varsinkin näiden omien sairastumisten ja muiden kautta, on, että kun sairastuu tai eroaa tai mitä ikinä, niin kaikki ihmiset tulee aina kertomaan, että minäkin olen ja isäni on ja äitini on. Niin jumakauta, että suomalaisilla on ongelmia. Siis todella. Ja siis hirveä määrä, ellei kaikki ihmiset on kärsinyt ja kulkenut tosi vaikeita polkuja. Ja tavallaan tämä julkisuus ehkä antaa kuvaa, että tämä on tämmöistä hellumheitä. Ja ihmiset ajattelee, että minä olen ainoa, mutta ei. Kyllä. Eli siinä mielessä kaikki nämä, mitä mä oon niin kuin miettinyt tämmöisenä suurina tragedioina, ja nehän on niin jokaisen ihmisen arkipäivää. Kyllä. Ja mä aina vaan mielessäni jotenkin ajatellut, että mä oon niin kuin ainutlaatuinen, ja siellä mä oon niin kuin huomannut, että niin, lähes kaikilla ihmisillä on jotain tosi syvällistä haastetta. Ja se on niin kuin ollut sellainen kuin hassu havainto, että he ei niin kuin tavallaan tee sit samalla lailla ehkä numeroa. Ja ehkä heillä on niin kuin selviytymiskeinoja, jotka on viisaampia ja kaukonäköisempiä kuin omat. Ja kyllä sitä huomaa niin kuin monesti aina ihmisten kanssa niin kuin lähinnä kyselevä uteliaisuutta, ja sieltä tulee kaikenlaista semmoista, mitä ei tullut ajatelleeksikaan. Eli mitä mä tällä hiukan sekavalla sivujunalla halusin sanoa on se, että jos on niin kuin vaikeita paikkoja, jos tavallaan pistää sen sivuun ja sitten muiden ihmisten kanssa juttelee heidän ongelmistaan ja heidän näkemyksistä ja selviytymiskeinoista, niin sieltä saattaa löytyä jotain kullanjyviä. Kyllä, ehdottomasti. Valitettavasti meillä on rajallisesti aikaa tässä näin. Musta tuntuu, että vierähtäisi helposti tunti, jos parikin tässä keskustelussa. Mutta jos sä voisit välittää yhden viestin meidän kuuntelijoille tästä keskustelusta tai sun omasta tarinasta, niin mikä se olisi? Luota sattumaan. Anna sattumalle tilaa. Vaali sitä. Nauti siitä. Ja kunnioita sitä. Ole nöyrä sen edessä. Se, että sulla menee hyvin. Kiitos sattumalle. Se, että jollakin menee huonosti. Sattuma senkin takana. Ja mun mielestä tämä on ehkä tämmöinen. Niin, nöyryyden viesti. Kiitos tuhannesti, Mikael. Kiitos.